Eli moikka moi ja tervetuloa mun kanavalle ja kuten näette, niin ollaan jälleen täällä Olen rakastajahaasteen parissa ja Manasin kanssa. Eli tosiaan Manas tässä nyt heräilee ja mä voisin laittaa sen kirjoittelemaan heti tuolta kirjoita ja jatka kirjoittamista. Tiikerit eivät ota torkkuja, jos sinä vähän saisit siitä vaikka hupia. Ja tosiaan viime jaksossahan meillä oli se, että me tavattiin tämä Penny ja Joe, ja nyt meidän pitäisi päättää sitten jompikumpi niistä meidän tulevaksi tyttöystäväksi. Ja mä nyt ajattelin, että mä kysyn vielä tätä Pennyä jonnekin, ja kysyn, missä se on töissä, mutta todennäköisesti mä otan tämän Pennyn. Mutta joo, sellaista nytten. Ja nostaako se yhtään sun hupia? No ei se kyllä nosta. Oliko sulla tänään töitä? Ei, sulla ei tänään ole töitä. Eli sä voisit vähän aikaa kirjoitella siinä ja sitten me voitaisiin soittaa tuolle Pennylle ja mennä niille ravintolatreffeille, minne meidän piti viimeksi mennä. Mutta me ei sitten ikinä mentykään. Voi ei. Meidän sähkökaappi meni rikki. Eli valita vuokraantajalle. Ei yritetä itse korjata sitä. Sieltä tulee meidän vuokranantajamme, Genji. Laitapas Genji meidän sähkökaappikuntoon. Kiitos! Se sai sähköiskus. Oh my god. No? Eikä siinä. Hitsikö olisi tajunnut ottaa tuosta kuvan, niin olisi tullut ihan kiva kuva. Mutta no, ei voi mitään. Noin, me saatiin taso 3. Ja sitten me voitaisiin syödä jotain täältä. Otetaan vaikka palanen tuota. Hetkinen. Tää tuli valmiiksi. Hienoa. Joko me pystytään... mikä on meidän posti? Joo. Ei julkaista ihan vielä tätä, koska mikä se oli? Kissaystävä. No niin. Me voitaisiin samalla vähän kertoa sille apinavitsiä, kysyä suosikkikirjailijaa, piristetään päivää. Kenji on ihan hyvä tyyppi. Reilu vuokranantaja ja silleen. Ja sulla on vähän vessahätää ja sä haluaisit käydä suihkussakin. Se muuten savuaa. Tässä vush äsken. Aika jännä. Ja äsken, kun mä aloin kuvaamaan, niin mun Windowsi vähän päätti taas temppuilla, niin mä jouduin laittamaan sitten vähän säätämään ennen kuin mä pääsin kuvaamaan. Toivotaan, että nyt ei tule mitään ihmeellisyyksiä ja tuohon jäi ikävästi semmonen jännä alapalkki näkyviin, niin se ärsytti sitten minua hiukan. Ja nyt se aina, kun normaalisti se menee niin kuin kun mä pelaan, niin se menee piiloon tonne, mutta nyt se äänen välillä ikävästi pomppii tuohon, mutta se ei näy teille videolle. Mutta minulla se hiukan ärsyttää. Mutta joo, ei sen kummallisempaa. Nyt se on ainakin sosiaalisuus on ihan hyvässä nousussa. Sä voisit diskoa sen. Sä voisit käydä tuolla kylmyssä ja vessassa ja sitten me voitaisiin kutsua se Penny sinne syömään. Onhan se Penny? Joo, kyllä. Joo. Mä en nyt parin päivän kerran kuvata, niin mä oon hirveätä intoa täynnä, kun mä pääsen pitkästä aikaa pelaamaan. Ai niin, ja tähän oli tullut nyt päivitykseen, niin päivitykseen mukana oli muuten tullut uusia tavaroita. Mä voisin näyttää, siis jos on se juhlatunnelma-paketti. Niin siihen oli niinku lisätty joitakin tavaroita, mutta mistähän mä löydän ne? Näytä kaikki. Ai niinku tää näyttää mulle tälleen typerästi nämä. Nytten nämä kaikki, mutta ottakaas hetkinen, ne löytyy varmaan täältä, katsotaas. Eli, ja me voitais ottaa se paketti, niin silleenhän me nähdään. Eli paketit ja täältä. Tämä juhlapaketti. Okay. Joo, eli ne on lisännyt tämmösen hiekkalumiukon. Tällainen näin. Ihan jännä. Ja sitten on lisännyt tämmöset yhdet valot ainakin.
missä on näköjään jotain tommosia tossuja. Ja sitten oli joku patsas vissiin kanssa, mutta onko se sitten se voi olla, että se on rakennustilassa, kai, en mä tiedä. Niin, kokeillaan täältä kokeillaan näitä kaikki, joo, tämä. Eli tämmönen surffaava joulupukki vielä. Ihan kivoja, mutta joo. Ne siitä. Ne. Oi, toi jäi nyt toi hiekkalumiukko. Voi itku. Noi. Mutta semmosia oli tosiaan tullut nyt tossa päivityksessä. Hei naapuri, minua tylsistyttää. Voi ei, Raji. No, tulee vähäksi aikaa. Okei, tule vaan. Pitäähän sitä nytten olla tuolle naapurille kiltti. Minne se meni? Ai se häippäsi jo. No, ei sitten. Ei me oltais ehkä haluttukaan. Mutta joo, nyt me voitais soittaa sille Penille. Kutsu hengailemaan. Ei. Eli otetaan täältä ja pyydä treffeille. Ja Peni. Aha, eli Peni ei taaskaan kerran lähtenyt meidän kanssamme treffeille, joten tosi kiva. Varmaan johtuu siitä, että me ollaan niin kireitä. Sä voisit vaikka kirjoittaa kirjauksissasi jonkun kirjan. Kirjoitat vaikka novelli. Jos... Joo, tuo on ihan hyvän kuuloinen kirja. En edes lukenut kunnolla, mitä siinä lukee, mutta... Ehkä se on ihan hyvä. Joo, sitten aloittaa täällä, kun... Voitko nyt näyttää sen? Joo, kiusallinen kohta on... voi itku. No. Mut jos mä tekisin silleen, niin mä laittaisin sut kattoo vähäksi aikaa vaikka komediaa tuolta. Noin. Katsoppa sitä hetkinen. Ai niin, sä voisit tykätä muuten. No katso sittenkin romanttista ohjelmaa, koska se voi olla ehkä sinulle huvittavampaa. Ai, Miko soittaa. Yökerhossa on parhaillaan kova menossa. Okei, joo. Otetaan täältä toi Joe ja Penny mukaan. Lähdetään tyttöporukalla. No niin, ja nyt meillä on täällä yökerhossa, missä ei varmaan hirveästi kyllä tapahdu, mutta meillä on nämä kaikki tytsykäiset täällä mukana. Me voitais ensimmäisenä tilata ruokaa. Otetaan vaikka... Otetaan vaikka pitahummus. Mikä tuo oli? Pasta? Ei. Pitahummus jotain. Otetaan sitä. Noin. Ja kutsutaan Ota annos yhdessä. Tulkaa syömään kaikki. No, ei ne näköjään nyt tulekaan. Penny syötäs, niin me voitais keskustella sen kanssa. Samalla tässä nytten. Penny kerta on siinä. Okei, Penny on ulospäin suuntautunut, eli se on ihan kivat piirteet. Saataiskohan me Oi. Otetaas puheeksi työntipa. Eli... No, Joe lähti jo. Mut siis joo, ei se on nettijulkis. Kuulostaa ihan hyvältä. Ja me voitais vähän käydä pyttäneet tälle Mikollekin, kehotaan sitä syömmellisesti ja kerrotaan hauskajuttuja. Otetaan puheeksi työnteko senkin kanssa. Eihän tää sulle edes lähtenyt. Ja me voidaan jutella siihenkin tutustua vähän sen vielä, jos me saatais siitä jotain tietoja. Missä se on? Sytön päivästä. Noin. Täällä on niin bileet. Otetaan kuva. Noin. Nyt mulla on kuva. Hienoa. Ai me saatiin DJ-miksaustauta. No ei mitään. Okei, elikkä...
onks toi nyt sitten toi Miko niinkun... onks toi Miko nyt sitten niinkun... Se on poliitikko. Jees. Okei. Se Joe meni täällä. Kiristetään päivää. Ja... keskustellaan suosikkibändistä. Ja... tutustutaan siihen. Tuo jäi nyt auki. Okei, eli Joe on hassuttelija. Eli katsotaan täältä. Eli Joy on siis työtön hassuttelija, hilpeä kömpelys. Ja Penny on nettipersona, ulospäin suuntautunut kunnianhimoinen romantikko. Ja Mika on poliitikko ja hyvä, siitä me nyt ei tiedä sen enempää. Mutta me voitais katsoa, jos me saatais silleen, että me tutustutaan nytten siihen vähän tälleen. Koska se itse kutsui meidät nytten tähän, niin voitaisiin yrittää jutella sinne. Niin jos me saatais vaikka tietää siitä jotain. Jutellaan nyt samalla näiden kaikkien miljoonien muidenkin kanssa. Mutta ei se mitään. Hyvä meininki. Voitko nyt jutella? Apua. Huikeeta. Juttelisin nyt sen Mikon kanssa. Voitko yrittää jutella sen Mikon kanssa? Keskustele suosikkibändistä. Eli se on nörtti. No se oli vähän ymmärrettävä. Tai siis odotettavaa, kun me silloin... Tai se... Kutsuttiinko me se vai kutsuiko se meidät sinne jonnekin festareille? Juoruille. Noniin. Aha, nyt täällä jo... Tää meni jo tänne. Ei nyt hirveästi oikein halua keskittyä tähän asiaan, tämä meidän manas. Mutta, no, ei sitten. Mutta joo. Kyllä se nyt niin kuin vahvasti alkaa näyttää siltä, että se on... Tuo Penny on nytten meidän... Herra Tyrkyvitsi. Virtailit se just monas Wolfgangille? Eikö Diego? No. Ihan odotettavaa sinulta. Tai no, en tiedä. Pysyttää tästä. Ja... imartelee. Pysy suosikkikirjailijaa. Hyvin itsevarma. Sehän on hienoa. Sä et nyt kyllä saa oikein mitään selville yhtään kenestäkään. Tanssivideot on ohi. Sä voisit ottaa ryhmätanssin näiden kanssa. No. Eiku. Ryhmätanssi. Noni. Mene, mene. Tehkää ryhmätanssi. Hyvä. Voitteko tehdä nytten? Eikun ryhmätanssi. No ei. Ei tule yhtään mitään. Manas hei. Voisitko yrittää edes? Noni, nyt. Hienoa! Manas ja tytöt. Tulee semmonen pieni deja vu, koska toi kävi silloin toi kauheeta, kun tuli semmonen, siis anteeksi, mä unohdin kattoo, toi näytti niin hauskalta, siis kun toi kävi, Kirstihän kävi silloin aikoinaan tuolla niitten miesehdokkaittensa kanssa jossain bileissä ja näitä kirjusmetanssin kanssa. Mutta joo, tanssivideot loppuu kohta ja me päästään nukkumaan. Ihan hyvä. Jaksetaan sitten olla töissä. Olis mennyt juttele Pennylle.
Mutta joo, lähdetään me nytten kotiin. No niin, ja nyt me ollaan siis täällä kotona. Ja... Ai että, mua ärsyttää toi. Eli me voitais syödä. Eläpäs kokkaa, kun sulla on siellä ruokaa, niin syö siitä, ota annos. Sä olit bileettämässä, niin on hyvä syödä pientä iltapalaa siitä. Ja sit sä voisit mennä nukkumaan. Ja tosiaan meillä on huomenna töitä. Me ei ole kyllä aloitettukaan kirjojen lukemista, mutta meillä on tämä, niin me voidaan saada ehkä ylennys. Mutta mä ajattelin, että mä pelaan vielä sen verran, että mä yritän ton työpäivän jälkeen saada vaikka Pennyn meidän kanssa treffeille. Okei, eli nyt on aamu. Mun on pakko herättää tää, kun täällä on vessahätä ja tällä alkaa manasilla kohta työt. Se kerkeää käymään vessassa ja sit sä voisit kyllä käydä kylvyssäkin. Noin. Sä et töissä sitten sen takia. Ja sulla olisi vähän aikaa, niin sä voisit vaikka lukea tämän omakirjoittavan kirjasi. Itse rakasta ehkä, mutta ei se mitään, lue se. Jos sä saisit vaikka hyvää inspiraatiota siitä tai jotain muuta, en tiedä. Onhan se vähän hassua, mutta luet sen siitä lastenkirjan, niin hyvä mieli tulee sitten. Ja... Hitsi, meihin on niin joo, kun se ei ole tosta. No, kyllä se siitä. Aha, Miko. Mitäs Miko? Se on Petel, joo. Kyllä olemme. Kyllä olemme tuota. Ja mitäs täällä? Joo, ollaan Pennykin kanssa ystävystytty. Ihan hyvä, niin. Meillä on tosiaan täällä Pennyn kanssa on vähän pitempi toi. Palkki, tai isompi palkki kuin suoja, niin kyllä se nyt Penny on, että nyt tulee... Hiiri! Mä näin hiiren! Valita vuokraantajalle. Noniin. Voisitko tulla? Se olisi ihanaa, kun noita hiiriä voisi ottaa kiinni ja sitten niinku... Se hiiri juoksee tuossa. Kenji? Ota se kiinni. Elä nyt meille huuda. Ei se meidän vika ole, että niitä hiiriä siellä on. Mut siis tosiaan mä olin sanomassa jotain. Siis joo, niin olisi kiva, kun noita hiiriä pystyisi ottaa silleen saman tapaan niin kuin noita kaloja. Että ne voisi laittaa sitten johonkin terraarioon tai jotain. Mutta joo, manas lähtee nyt töihin. Niin mä palaan töiden jälkeen. No niin, eli manas tuli töistä ja ei saatu ylennyksiä eikä mitään, mutta ollaan aika hyvin täällä ja lähellä tuota erinomaista. Ja nyt me voitaisiin tosiaan soittaa tuolle Pennylle ja pyytää sitä treffeille. No niin, ja nyt me ollaan siis täällä treffeillä. Ja me ollaan tämmöisessä Little Asian Twist, tämmöisessä... ravintolassa, joka on mun itse tekemäni siis. Täältä näkee, täällä on tämmönen pieni ulkopaikka ja palkka on syömässä jonkun miehen kanssa. Okei, ei siinä mitään. Ihan kiva. Ja tosiaan tultiin siis tänne. Ja tää on semmonen aasialaishenkinen, tai yrittää olla semmonen aasialaishenkinen. Ja kuten huomaatte, täällä on lamput tälleen vähän... Mä en silloin joskus aikoinaan, kun mä oon rakentanut tätä, niin ottanut huomioon, että noi lamput on noin hirveän matalalla, mutta ei voi mitään. Ja tosiaan, Penny suostui meidän treffeihin, niin mennäänpäs nyt sitten treffeille. Pyydetään pöytää täältä. Manas on vähän väsynyt, mutta ei se mitään. Noin. Me saatiin tämmönen ulkopöytä. Kiva. Noin, Penny tuli sieltä ja me ollaan flirttailevalla tuulella. Flirttaillaan sille vähän. Ja imarrellaan. Mutta nyt istua. Istu yhdessä. Noin, sit mitäs muuta meidän pitää meidän pitää tilata ruokaa. Tilatun tuolta. Noin. Ja
päivän erikoinen on hurmemira, mutta me ei ehkä oteta sitä. Otetaan tota houkutteleva tuolle ja terveysteetä manasille. Ja sit täällä on niinku tämmösiä aasialaishenkisiä ruokia muuten, mutta sit mä oon laittanut muistaakseni kaikki nämä sanokaa nytten, nämä keräily, erikoisruuat mitä on. Mut joo, siis tota, tuo olisi nyt kyllä päivän erikoisen, tuo hedelmäkeelipallo. Ja, mutta me voitais ottaa tuota. Tää on aina niin vaikeeta. Otetaan tiikerikatkarapuja, mikä savukasteliemessä sulle. Ja sit toi manas vois ottaa vaikka nikiriä. Noin. Apua. Hyvä. Nyt te voitte siinä sitten jutella, imartele, romanttinen flirttaile, iskurepliikki, sitten juoruille, ilmaise ihailua, keskustele syvällisesti, etsitä se täältä, eli tuolla se oli. Keskustele syvällisesti. Noin. Sitten kehu asua. Ja kysy suosikkikirjailijasta. Ja keskustele syvällisesti. Hienoa. Me saatiin nyt toi päätreffitavoite täyteen. Kysytään, onko se sinkku? Vaikka me tiedetään, että se taitaa olla sinkku. Joo, se on sinkku. Ja se on hyvin flirttaileva nytten. Kerrotaan sille tuhma vitsi tässä odotellessa. Nyt tulee meidän ruuat. Noin. Nyt me saatiin ruokaa. Kiitoksia. Ja sitten, kunhan te nyt rupeatte syömään, niin me voidaan keskustella siitä ateriasta. Nyt olen ateriasta. Sitten keskustella ruoan mausta. Ja täytyy olla joku kolmaskin vielä. Muistaakseni. No, ei se nyt tuossa olekaan. No, intoillaan vielä ateriasta uudestaan. Noin. Hyvä. Täydelliset treffit. Oi, suutele treffikumppania. Onhan te nyt siitä. Manas. No, mä näytti äsken, että manas osaa syödä muilla, mutta ei se näköjään osaakaan kovin hyvin. Penny siinä meille hiukan taitaa flirttailla tai jotain. Manas otti tuon nigerin. Onpas hyvä. Eikö sä tykkää siitä? Onko se jotenkin huonoa? Normaali? No, se ei varmaan vaan tykännyt siitä sitten. No, älä nyt mene minnekään, älä karkaa. Juttele sen kanssa. Terve Aura. Ja hitsi, kun mä en ole laittanut mitään muita semmosia nättejä paikkoja tänne, mutta me voitais mennä vaikka sitten, me voitais maksaa ensin meidän lasku. Eli maksa lasku. Noin. Ja sitten ne leikisti nyt käy vähän täällä kävelemässä sen jälkeen tänne näin. Kävelevät yhdessä. Aha, sulla on vessahätä. No, tule. Tänne yhdessä. Noin. Elä, herra, jästäs pissaan nyt housuus tai mitään. Ja tota, flirtaillaan ja pidetään kädestä. Noin.
ja sitten ensi suudelma. Noin, otetaan kuva tästä. No niin. Toivottavasti se laskettiin tuohon. Hyvä. Sä voit käydä nyt vessassa nopeasti. Wow. Ja siellä vessassa ennen kuin tapahtuu hirveitä. Noin, kipitä, kipitä. Ei kun, mene tänne vessaan. Käytä. Miksi et sä mene sinne vessaan? Ai kun se on taas joku. Nyt, käytä. Nyt, mene. Okei, no me saatiin nyt tähän tämä näin, ja nää loppu nää treffit, niin mennään kotiin. No niin, eli me tultiin kotiin, ja mitä ihmettä täällä tapahtuu? Hetkinen. Peli latautuu. Anteeksi, mitä? Tämä nyt vähän sekoilee tai jotain tämä peli ilmeisesti, mutta nää ei todellakaan pitänyt tulla meidän mukaan. Tänne ei pitänyt tulla kuin Penny. No, mutta mennään nyt ihan ensimmäisen käymään vessassa. Käyty vessassa. Mene, mene. Hipsuta sinne. Ja, no näköjään ne nyt sitten hyppäsi jonnekin. En tiedä. Vähän outoa. Ja, pyydetään Penny yökylään. Haluaisiko se jäädä meille yöksi? Noin. No niin, sä haluais. Eli putifataan armottomasti. Hierotaan. Sylitellään. Ja me ollaan semmonen kunniallinen mies, että me ei vielä yritetä yhtään mitään, mutta me vietetään Pennyn kanssa tämmönen mukava treffilta. Ja me voitais katsoa vielä yhdessä elokuvaa Lemmin kemuraita Pennyn kanssa. Vielä tähän tulee Penny istumaan tänne. Ai, ja täällä on tämmösiä. Valitetaan vuokraantajalle niistäkin. Voisitko tulla? No niin. Okei, meidän vuokraantaja tuli hävittäjänne ja nyt tää on ainakin niin väsynyt, että menepäs nukkumaan. Okei, nyt nää heräs näköjään, koska täällä on hiiriä. Ylläri, ylläri. Tuhoa. Näytetään, että me ollaan miehinen mies. Ja suudellaan käsiä. Annetaan herkkä suudelma. Noin. Ja sitten me voitais antaa asunnon avain Pennylle vielä. Noin. Ja nyt kun on niin kun ollut koko yön yhdessä, niin tää sanoo ikurepiikin vielä sille. Ja sit se kysyy, että haluaisiko Penny alkaa seurustelemaan sen kanssa. Koska ne on viihtynyt tosi hyvin yhdessä. Okei. Penny lähtee ensin vessaan. Ihan ymmärrettävää. Selvä. Me voitais kokata sille aamiaiseksi munakokkeli ja pekonin kerran. Noin. Ja ai sinäkin nyt oot flirtailevalla tuulella, ole vaan. Penny meni nyt vielä nukkumaan vähäksi aikaa. Se ei kerännyt toi manas kysyä siltä, että miten ois. Joten se kokkaa nyt siinä ja antaa Penny nukkua ihan rauhassa. Eikä välitä tuosta vuokraantajasta, mikä siellä on näiden romanttisen aamun. Noin. Sä voisit kutsua syömään. Ai niin, se kutsuu nyt vissiin kaikki noi. No ei se mitään. Käykää nyt sit kaikki syömässä meidän ruuat. Sä siinä juttelet sen vuokraantajan kanssa. Laitetaan noita, kun toi Penny ei nyt vielä herää. Ja sä voisit pyytää sitä oikeastaan nyt poistumaan. Pyydä poistumaan. Että kiitos kun kävit ja hoidit ton, voisitko nyt mennä?
hyvä. Mitä sulle kävi? Nollaannutko sä? Tai sit nollaannutko jotain? No sä nukut nyt siinä. Ja nyt me voitais herättää tää täältä. Apua. Noin. Ja elä, ei! Et mene vielä pyydä hengailemaan. Noin, et mene vielä. Hyvä. Ja sitten täältä nytten pyydä tyttöystäväksi. Noin. Ja siis juostu. Yes. Nyt meillä on tyttöystävä. Eli noin, meillä on tyttöystävä. Ja mites tää oli? Mä ajattelin, että menen naimisen esimerkiksi. Joo, no okei, tästä pitää vaan tulla sitten ikibestiksiä, mutta tää osa nyt oli tämmönen, että me otettiin tosta pennystä nyt se tyttöystävä, eli vihreä meillä on tyttöystävää. Ja me on 18 päivää siihen ennen kuin me ikäännytään, ja sitten me saadaan vasta mennä naimisiin, ja sitten me saadaan silloin niin kuin vasta hankkii niitä lapsia ja muita, mutta pennyhän me voidaan muuttaa aikaisemmin meille, mutta mä ajattelin, että me pelaan nyt tähän aikaan silleen, että ne asuu vielä erillään ja sitten muutetaan vasta niin vähän aikaan myö yhteen, mutta oi kun ne suukottelee tossa, ihanat. Ja, mutta joo, eli jos tykkäsit, niin paina tykkää, kommentoi ja tilaa mun kanava. Se on moikka moi!